tämänlaista videokuvaa tulee. HP IPAC Voice Messenger 514 puhelimesta. Kamerapuhelimesta. Tai älypuhelimesta. Windows Mobile 6.0 standardi. Se on Skypen koppa. Siellä se vetää ulkopalloa. Zoomia tässä ei ole videon kuvaus aikana. Tässä on ihan sama kuin näissä HP:n Photosmarteissa. Eli tätä kuvaa tulee, mutta video tulee, mutta Zoomia ei silloin ole käytettävissä. Eli se on tämmöisellä käsipeli-Zoomilla mentäväsi. Se yrittää automaattisesti löytää sopivat valot, mutta se on aika hidas näkymä tai tätä tunnistamaan. Mutta sitten tätä kirkkautta taas pystyy sitten säätelemään kuvauksen aikana tällä tavalla näin. Se on aika tommonen portaaton säätövara. Missään tässä näytössä ei kyllä näy sitten, että näitä kirkkauden säätöjä, että pitää vaan tälleen silmämääräisesti katsoa tän ruudun läpi ja löytää niinku sitten se oikee. Oikee valoisuus tai kirkkaus siihen kuvaan. Tässä on myös sitten semmoinen, että tässä kun näitä menee kerran säätämään näitä kirkkauksia, niin sitten periaatteessa unohtaa ihan kokonaan sen oletuskohdan, että sitä ei oikein sitten enää tiedä, mistä lähdettiin liikenteeseen. Sitä valoitusta on aika vaikea löytää. Tämä on ehkä se. Tai tämä ehkä on se. Joo. Tässä ei ole resoluutio mikään huippu tässä videossa. Tämä on MM-viesteille soveltuva. Tosin sitten taas aikarajaahan videolle ei ole. Että tämä kuvaa niin kauan kuin muistikortilla tai itse koneessa on muistia jäljellä. Tällähän hetkellä mulla ei tässä ole muistikortti ollenkaan. Kiitos. Ei kuviin, ei tunnelmiin.